Elokuvien sankarit. Ville, missä sinä olet? Täältä tullaan, Jussi. Tadaa! Minä olen odottanut jo ikuisuuden. Mikä sinua viivytti? Kun Rekku seurasi mua, jota mun piti sitoa se koiran koppiin. Se halusi myös elokuviin, koska leffassa esiintyy ihmekoira Jojo. Jojo on Rekun suosikkinäyttelijä. Minulla on uutisia, Ville. Moi ei. Ei auta, Rekku. Et silti pääse sisälle elokuvateatteriin. Pidä paikkani jonossa. Mun täytyy viedä Rekku takaisin kotiin. Kuinka sinä tuon koirankopin kuljetat? Annahan rullulauta, niin näytän. No niin, Rekku. Vauhtia! Sen sijaan, että sanot vauhtia, sanokin hampuraiset odottavat. Hei, rauhoittaa niin! Ei, Rekku! Ei Nurinniskoimäelle! No niin, Jussi. Täällä sitä taas ollaan. Vai niin? Vai yritetään sitä kiilata? Eipäs. Minä pidin hänen paikkaansa sillä välin, kun hän vei koiransa kotiin. Minä vihaan koiria. Ja juuri siitä syystä te molemmat saatte painua jonon päähän. Oi itkuville, katso mikä jono. Emme ikinä näe sitä elokuvaa. Kyllä näemme. Odotahan vain. Muista sitten istua sisällä ihan yksiksesi, Jussi. Ethän halua tartuttaa tätä sinun tuhkarokkoasi. Tuhkarokkoa! Kappas vain, se tepsi. Haluan rahani takaisin, senkin ryöväri. Mitäs täällä oikein touhutaan? Pistin markan tähän koneeseen, mutta se ei anna minulle karkkia. No olipa huono tuuri. Sinun menetyksesi on meidän menestyksemme. Sinun täytyy vaan tietää niksit. Katsohan. Vai joku! Kiitos! Se on ranteesta kiinni. Joo, riitti. Alkakaa laputtaa! Senkin pikku nilki! Tämä minä kostan! Seuraa minua, Jussi! Luuletko, että hän aikoo heittää meidät ulos? Eihän ainakaan rahoja ole palauttamassa. Voi ei, tuolta hän jo tulee. Mitäs nyt tehdään? Tuon oven läpi, ja pian! Voi itku! Äkkiä, Jussi! Rappusia ylös! Katso! Tällä koneella elokuvat näytetään. Vau! Wow. Kuinka ne ihmiset mahtuvatkin näin pieneen tilaan? Mitäköhän näistä napeista tapahtuu? Katso nyt, mitä sä teit! Ehkäpä tämä korjaa vahingon. Sinua kaveri, minä olen Benson, lännen nopein. Hei, mitä te naperot täällä teette? Oi ei, hän näyttää äkäiseltä. Aivan kuin minun isini herätessään. Suunnistetaanpa korkeammalle. Hei, kakarat, alas sieltä! Ää!
kanssa. Parasta kai jatkaa matkaa, Jussi. Oi. Olipa se ukko ilkeä. Heitti meidän ulos elokuvista noin vain. Ja nyt me ei tiedetä, kuinka se päättyi. Tiedetään kohta. Tässä Jojo pelastaa maanviljelijän tyttären. Tuossa hän estää pankkiryöstön. Ja katsos tätä. Hän lukitsee roistot vankilaan. Vedenalainen valtakunta. Isä, miksi äiti lähtenyt mukaan? Niin, herra Vallaton. Eikö hän pidä kalastamisesta? Ei kai. Hän mieluummin makaa rannalla ja lukee. Joillakin ihmisillä on outo käsitys hauskanpidosta. No niin, pojat. Toivottavasti olette valmiina pyydystämään oikeita vonkaleita. Taatusti olemme, herra kapteeni. Kapteeni. Kapteeni, tämän kartan mukaan olemme juuri saapumassa Bermudan kolmiolle. Aivan, te halusitte isoja kaloja, joten täällä ollaan. Mikä se Bermudan kolmio on? Lentokoneet ja laivoja on hävinnyt siellä jäljettömiin. Kukaan ei tiedä, mitä ne tapahtuu. Ne vain häviävät. Onko ne tarinat Bermudan kolmiosta totta, kapteeni? Minä olen kalastellut vuosia tällä alueella. Ja sanoisin, että se on hölynpölyä. Mikä tuo? Näyttää jonkinlaiselta sumulta. Mahdotonta. Säätiedotus ei maininnut sumua. Se näyttää omituiselta. Mitä oikein on meneillään? Kelloni viisarit pyörivät kuin riivatut. Samoin kompassin neulaa. Kuunnelkaa, moottori on sammunut. Ehkä niissä Bermudan kolmiojutussa on sittenkin perää. Isä, tule äkkiä! Taitakin olla melko vonkale. Voi veljet! Se vetää mua yli laidan! Koeta jaksaa, Ville! Minä autan sinua! Tulkaa takaisin! Nyt ei ole uinin aika! Voi ei, sumu nielaisi heidät! Ville! Päästä irti! Ja antaisi kalan mennä! En ikinä! Hitsi! Se pääs karkuun! Mitä täällä oikein tapahtuu? Ville, Jay, koettakaa jaksaa! Mikä paikka tämä on? En tiedä, mutta ainakin täällä on kuivaa. Katsokaa, me kiinnämme kohti jonkinlaista vedenalaista kaupunkia. Ällistyttävää, sitähän peittää iso kupu. Olette saapuneet meren pohjalle, pintaeläjät. Olette tunkeutunut Atlantiksen merenalaisen valtakuntaan. Minä olen kuningas Marius Hallitsija, ja te olette valtiani. Tuohan heidät, Octavius. Hei, näpit irti senkin korsto. Just niin, irti. Atlantiksen kadotettu kaupunki on siis olemassa. Luulin sitä vain legendaksi. Atlantis on säilynyt muuttumattomana sitten vajoamisensa mereen monia iäisyyksiä sitten. Erittäin kiinnostavaa teidän korkeutenne. Mutta nyt meidän on kyllä palattava pinnalle. Te ette ikinä saa poistua Atlantikselta. Valtakunnan täytyy pysyä salassa tai se halutaan uuden aikaistaa ja samalla tuhota. Hei, minä en ainakaan juoruille. Enkä minä. Riittää. Olen antanut käskyn, joten niin tulee myös käymään. Minä olen prinsessa Pella. Antakaa anteeksi isälleni. Johtajuuden taakka on raskas. Mutta prinsessa, hyvä, että te voi pitää meitä täällä ihan aikaa. Hiljaa! Tulkaahan. Näytän teille kaunista kaupunkiamme.
hän on vedenalainen maanviljelijä. Wow, vedenalainen cowboy. Saako noilla koittaa ratsastaa? Yksikäs ei, ettehän te pysty pakenemaan. Varokaa! Mikä se oli? Nyt ei ole aikaa selittää. Meidän täytyy palata heti Atlantikselle. Kuten arvelinkin, historian pahin merenjäristys. Isä! Tyttäreni, oi pelkäsin niin puolestasi. Se halkeama on entistä pahempi. Mitä me voimme tehdä, isä? Neuvonantajani sanovat, että on vain ajan kysymys ennen kuin kupu halkeaa. Sitähän me kaikki hukumme. Viekää vangit pois täältä! Hetkinen! Kenties voin auttaa! Kuinka sinä muka voisit auttaa? Olethan vain tavallinen pintaeläjä. Satun olemaan myös insinööri. Isä, anna hänen yrittää. Kupu ei kestä enää toista järjestystä. Hyvä on. Atlantiksen kohtalo on sinun käsissäsi, pinnan mies. Hienoa. Saan pelastaa Atlantiksen. Niin kuin minulla ei olisi muuta tekemistä. Hei, katsokaa miten siisti käärmekokoelma. Odota Ville, älä! Eivät ne ole käärmeitä, vaan sähköankeriaita. Niissä on tuhansien volttien virtaa. Sähköankeriaita? Siitä sainkin idean. Voimmeko todella tukkia halkeaman tavallisella merihiekalla? Kyllä, superkuumentamalla hiekkaa näiden ankeriaiden sähkövirralle voimme valmistaa lasia. Katsokaa. Uskomatonta! Kas niin, teidän korkeutenne. Neptuunin nenä, sehän toimii! Voi ei, uusi järjestys! Vauhtia, meillä on vielä aikaa paikata kupu! Minäpä huolenikin tästä! Minä seuraan kuningasta ja prinsessaa. Ville, odota! Annahan kätesi, prinsessa! Tulossa olla, Marius! Minä en jaksa enää kauaa! Mennä, Octavius, mennä! Monet kädet onkin kätevä juttu, vai mitä, isä? Niitä on vaikka muille jakaa. Mitäköhän Jay pärjää? Kiitos avusta, kaverit. Sinä teit sen, Jay. Paikkasit kuvun. Ajattelin korvata muutama niistä ikkunoista, joita olen rikkonut pesistä pelatessani. Minä erehdyin teidän pintaeläjien suhteen. Olemme teille suuret kiitokset velkaa. Teidän ansiostani Atlantis on turvassa. Nyt ei pitäisikään olla merenjäristyksiä pitkään aikaan. Merenpohjan aukeaminen vapautti järjestyksiä aiheuttavia paineita. Veneenne odottaa aivan sumun takana.
Menkähän nyt. Ja muistakaa lupauksenne. Emme hiskarakkan Atlantiksesta. Partiopojen vaalaa. Ja kukapa uskoisi? Ei vaan, Pella. Olet aika nasta prinsessa, tytöksi. Kiitos, Ville. Ja sinä olet aika nasta pintaeläjäksi. Hei, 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 hei! Näkemiin! Kautta Kaurin kääntöpiirin! Olette turvassa, luuli menettäneeni teidät! Ettehän toki. Mehän vuokrasimme veneen koko päiväksi. Mutta moottori ei toimi vieläkään. Minun on kai hinattava rantaan. Kertokaahan nyt, kuinka te onnistuitte löytämään minut tällaisessa sumussa? Kertoisimme mielellämme, mutta se kuulostaisi kalavalheelta. Hirviöitä ja pankkirosvoja. Tässä sitä ollaan. Jussi, me kaksi urheaa tutkimusmatkailijaa ilkeitä pääkallon metsästäjiä etsimässä. Taidan nähdä yhden. Se on Tytti. Hän on yksi meistä eikä mikään pääkallon metsästäjä. Mutta hän näyttää tosi ilkeältä. Olen ilkeällä tuulella, koska te ette ikinä varoittaneet, että lautalla lasku olisi näin märkää ja inhottavaa. Kyllä se aina vanhoilla nukeilla leikkimisen voittaa. Jee, katos näin. Jehuu! Ei näin kovaa. Jarruta! Jarruta! Jarruta mitä? Sä kiinni, Jussi, törmäys edessä. Vau! Wow, tää onkin siisti. Maalalainen joki. Siistiä. Limaista, yököttävää ja iljettävää. Ei siistiä. Ville vallat on vie minut heti pois täältä. Nyt! Hiljempaa. Täällä on vaikka minkälaisia otuksia. Odottelemassa meheviä pikkulapsiherkkupaloja. Otuksia? Minkälaisia otuksia? Minkälaisia? No, on limaetanoita ja räkähirviöitä ja jättimäinen valkoinen krokotiili. Eihän ole. Siis sinä yrität vain pelotella minua. Ja onnistuit, eikö vain? Katsokaa, miten hieno paikka eväsretkelle. Meidän vai krokotiilin? Räkähirviö! Vau, että täällä kaikuu. Kuunnelkaa noita ääniä. Kuulostaa aivan hirviöiltä. Hirviöiltä? Hei, missä Tytti on? Ehkä hän meni etsimään sitä jättimäistä valkoista krokodiileria. Tytti! Mikä oiva idea porata reikä täältä maalaisesta joesta pankkiholmiin? Pomo, sinä olet kyllä tosi välkkyroista. Ville, joka se niljakas räkähirviä meni tiehensä? Vastaa, Ville! Ville, jos olet piilossa, niin se ei ole kyllä nyt hauskaa! Mikä tuo ääni oli? Tai enpä haluakaan tietää. Oi! Kaipa hän pian ilmestyy. Ville! Toi kuulosti ihan Tytiltä. Apua! Parasta mennä auttamaan häntä. Kobo Bobkin pelastaa tyttöjä aina välillä. Tuoltako se melu olikin? Tehän olette pankkiryöstäjiä! Kaappas vain! Meren neitoko se siinä? Sido hänet! Selvä, pomo! Senkin ilkimykset! Kerron isälleni ja kerron poliisille! Kerron kuuden uutisille! Ja tuki hänen suunsa! Hänhän on oikein räpätäti! Takaisin työhön! Vielä muutama metri olemme sisällä! Mun roistothan on köyttäneet Tytti. Meidän on pelastettava hänet. Mulla on suunnitelma. Vihdoinkin! Palkkapäivä on koittanut! Veljet, pian pääsee juoksemaan tuolla paljasjaloin! Heippa! Te olette varmaan pankkirosvoja! Hä? Hei, Tytti!
Mitä sinä siellä teet? Tiedät täsmälleen mitä. Koko laskuidea oli sinun, Ville Vallaton. Ja vielä sellainen! Tämä on osa mun suunnitelmaa. Rohkenen kysyä, aiotteko te uhrata tytin suurelle valkoiselle krokotiilille? Mille ihmeen krokotiilille? No sille, joka asustelee täällä. Kaikkihan siitä tietävät. Niin, kaikki paitsi me. Tytti, kuvailepas sitä yhdellä sanalla. Kuulitteko tuon kamalan äänen? Tuolla alhaallahan asuu hirviöitä. Astukahan sivuun. Me huolehdimme tästä. Te kakkakakarat, valehtelette eikös vain? Eihän sellaista krokotiilia oikeasti ole, eihän! Parasta varoa sanojanne, hyvä herra. Juuri niin. Se varmaan odotteleekin ja mehukasta rosvopaistia. Oi. Tuolta se valkonaakka jo tuleekin. Tuo, mitä minä luulen? Taitaapa olla suuri valkoinen krokotiili. Sieltä se nyt tulee! Minä häivyn ja just! Minua et kyllä jätä tänne! Kukas meistä onkaan polo? No, Ville, toimiko se? Taatusti, Jussi. Hienoa työtä! Poliisit! Olemme turvassa! Apua! Suuri valkoinen krokotiili on kannoillamme! Äläpä huoli! Siltä otukselta oletkin turvassa seuraavat 20 vuotta! Jos se hirviö oli teistä pelottava, niin odottakaas kun näette, mitä nyt tulee ulos! Minä kuulin tuon, Ville Vallaton!